saattaa tulla uusi. Ja tavallaan testaussysteemi takana. Jaha, annetaanko, jatketaanko Harri? Joo, jatketaan. Mä toistan, mistä mä aloitin. Eli ideana on keksiä sellaiset nyrkkisäännöt, ettei tarvii laskea mitään. Sen kun vaan katselee ja siirtää. No niin, mä oon itsestä pyrkinyt tekemään ja huonosti on mennyt, mutta mä oon huomannut kyllä, että yhdessä minuutissa laskee sen verran taktiikkaa, mitä asemaan sisältyy, ja sitten loppu voi olla sitä silmäilyä ja pystyy aika nopeasti pelaamaan. Ja tästä mä käytin sanaa taktiikka, mä oon varmaan sanonut sanaa strategia, ja sitten on vielä semmoinen kuin tekniikka. Mitäs se on? Kun jalkapalloa pelataan, potkaistaan pitkä pallo ja kaikki perä, ja se on suomalainen taktiikka. Se on vähän sama kuin strategia, sanotaan sodassa ja sakissa. Eli jalkapallossa puhutaan taktiikasta. Kun sakin pelaajat puhuu taktiikasta, niin se on tätä kompeja. Että käydään sitä iskujen vaihtoa lyöntiä, että kumpi sinne jää voitolle, niin se on taktiikkaa. Ja sitten taas tekniikka jalkapallossa on sitä, että Espanjan maajoukkue pelaa ja ne syöttää koko ajan toisilleen hirveän kovia syöttejä ja se syöttö jää aina siihen jalkaan. Että miten ihmeessä ne sen osaa. Niin on hyvä vastaanottotekniikka, ne kuolettaa sen pallon siihen, ettei se pompi. Se on tekniikkaa, että tehdään puhtaita potkuja tai kierropotkuja, se on pitää tehdä. Ja kuoletaan palloa, se on tekniikkalaji, niin sakkitekniikka tarkoittaa mun ymmärtääkseni sitä, että kun sä oot saavuttanut voittoaseman, niin miten se niin kuin pelataan koko pisteeksi. Että se on niin kuin tekniikkaa. Ja kun mä täällä seuraan, sanotaan Toni 7-kisanan pelaajia, niin mä jo sanoin siitä, että ne miettii eikä ymmärrä tehdä omaksi eduksensa tätä henkireikää, vaikka asema huutaa sitä, niin hirveän usein tulee oikea siirto tai ei tule oikea siirto. Semmoinen siirto, joka mestarilla olisi aina tekniikkaa, että automaattiseksi noin ja noin. Olen huomannut, että sakkipelissä vaikka saa ison edun, niin täytyy vielä osata hirveän paljon, että saa sitä sen toisen käden puristuksen aikaiseksi, että koko pisteen. Tai edes tasapelinkin, myös tasapelin tekeminen tasapeliasemasta on vaatii hyvää tekniikkaa. Niin nämä nyrkkisäännöt kyllä tietenkin auttaa siinä, mutta se tulee kun riittävän määrän nähnyt asemia, niin että tässä aina pelataan näin, ja sitten tulee joku kummallinen. Te tiedätte tämän Fischer randomin, tai puhutaan myös 960 sakki. Eli alkuaseman takarivinappulla tarvotaan johonkin kummalliseen järjestykseen. Niitä on 960 eri vaihtoehtoa, mustalla sama järjestys kuin valkeilla. Mä joskus sitä pelasin tietokonetta vastaan ja mä järkytyksekseni huomasin, että tämä meidän oikean sakin alkujärjestys on selvästi mukavin ja paras. Mutta lisäksi se vaikuttaa paitsi avaukseen, niin myös keskipeliin tulee ja jopa erilaisia loppupelejä tulee. Että loppupelit, jotka tulee, ne ei ole ollenkaan sakille tyypillisiä, mitä Fischer-randomista tulee. Että se on täysin eri laji. Niin kuin sitten voi puhua 5-0, joka pelataan joukkuepiksteissä, se pikasakki ja Helsingin sakkiliitto suosii taas 3-2. Ne on mun mielestä aivan eri lajeja. Että toista mä osaan vähän, toista mä osaan senkään vertaa. Niin, sakissa on näitä niin kuin variaatioita. Sitten se tauolla, niin parikin ystävällistä kuulijaa tuli sanomaan, että hän ei viitsinyt kertoa tämmöistä ideaa, mutta mun mielestä ne oli hyviä ideoita, että esimerkiksi Asko Kelkka, mitä sulla oli mielessä, voitko kertoa, missä on Asko? Joo, toi Kalle Pojanen kertoo aikoinaan, että kun pelissä tehdään tämä plaani, niin kun hänellä on plaani, niin hän pyrkii noudattamaan sitä aina, jopa siinäkin tapauksessa, että hän huomaa, että se on virheellinen.
siitä huolimatta hän jatkaa sen toteuttamista. Niin, haluaisin kuulla, että mikä on luennoitsijan mielipide tästä. Tämä on erittäin vahva yleisperiaate, että sanotaan ihan tosissaan, että huonokin suunnitelma on parempi kuin ei suunnitelmaa ollenkaan. Ja nyt kun katsoo, miten esimerkiksi tietokone, jotka pelaa hirveän vahvasti, ei niillä mitään plaania ole. Ne pelaa siirron kerralla, eli tuolla laidalla yhtäkkiä ja täällä laidalla, että miten sattuu. Eli kyllä sitä nyt voi pelata niin kuin aika vahvasti sillä ilman plaaniakin. Mutta sitten toinen ojasenkaalle sanonta oli, että on tärkeää, että on peliä varastossa. Niin hän selvästikin tarkoitti sillä sitä, että on tämmöinen plaani tai suunnitelma tai myös niin kuin varasuunnitelma. Että jos joku juttu ei voikaan toteutua, ei voi jatkaa sitä plaania kuitenkaan, ei ihan mahdottomia sentään jatkaa, niin pitää olla joku varasuunnitelma. Ja mä ymmärsin sen niin, tämän Kalle sanonnan, että sillä estetään, ettei mene aikaa tuottomasti. Et on peliä varastossa, niin se tarkoittaa, että on semmoisia ideoita, että jollei ole varsinaista suunnitelmaa voi tehdä, niin jotain muuta pientä mukavaa voi tehdä. Yksi tämmöinen yleissääntö on, että parana huonoimmin sijaitsevasi nappulan asemaa. Tämä on hirveän huono sääntö, koska voi olla, että on paljon muuta tärkeämpää tekevistä asemassa kuin se, että joku nappula sijaitsee huonosti, että sitä lähdetään veivaan. Mutta sen mä sanoisin, että mä oon karvasti kokenut sen, että kun siirtää ratsua takaperiin, niin silloin rupeaa tapahtumaan ja sitten se ratsua pois pelistä. Että sitä ei saisi tehdä kovin herkästi. No niin, Seppo. Pakko sanoa nyt tämmöinen, että Tatastiivi pelattiin tuolla Rikkaitseessa Hollannissa. Ja siellä on sellainen herra kuin Richard Rapport, joka on unkarilainen nuori poika, Jukku Suurmestari. Risto Räppäinen. Se pelaa niin erikoista originellia sakkia, että sehän skalpeerasi Magnus Carlsenin, että se Magnus oli järkyttynyt, kun ei pystynyt voittamaan tätä kirjaa edellisessä kerroksella, mutta sitten se voitti myöskin mun käsittääkseni Karjakin, mutta se mistä mä puhun, on vuosisadan sakkipeli, jossa olisi mennyt maaliin asti. Ne on peli, jossa Richard Rapport on mustilla ja Valkoisella tällä hetkellä maailman johtava pelaaja tämä Soo Amerikasta. Niin siinä, kun puhutaan sakin periaatteista, niin sekä Sairaman että Swindler kumppaneiden niin totesi siellä, että tässä rikotaan niin raakasti sakkiperiaatteita, että nämä huippupelaajat, joilla juuri on nämä Harren tuomat tässä tavallaan, sä tuot näitä elementaaritasolla esiin, mutta ne on sakin perusta huippusakissakin. Niin niitä voi myös rikkoa. Nyt olette jo katsonut, niin menkää, katsokaa netistä peli Vesi Soo vastaan Richard Rapport. Ja se on jotain järkyttävää. Se on niin vastaan kaikkia sakkiperiaatteita, mitä musta pelaa siinä, ja Soo pelaa sakkiperiaatteita. Mutta sitten hän teki ratkaisevalla hetkellä virheen päässä. Se on loisto peli. Nykyään ensinnäkin tämä on yksi hauska yleisasia, joka kuuluu tavallaan tämänkin esitelmän alle, on, että netistä voi seurata kansainvälisiä liveenä kansainvälisiä turnauksia. Voi seurata, miten meidän paronen pärjää Gibraltarissa, pärjäsi hyvinvointi taas ehkä, kun viime vuonna kuulimme hänen esitelmän. Siitä saa nähdä, että tulee joku uudestaan voittaja esitelmöivään. No, olisi hauska, jos tulisi. Loistaa hänen vuonna. Joo, niin. Niin siellä on näitä eri huipputurnauksia on käynnissä ja niitä näkee ja ne on pääsääntöisesti niitä näkee ilmaisillakin, mutta sitten jos haluaa jotain hyviä kommentaattoreita, niin sitten joutuu maksamaan vähän sen. Siellä on CES24 on tämä Swindler on paljon kommentoijana, pietarilainen kaveri, joka puhuu hämmästyttävän hyvää englantia. Parempaa englantia kuin molemmat, kun olen äidinkielisesti englantilaiset, niin hän on ollut hyvin syvällisiä kommentteja. Yksi, hän oli sellainen iso haastattelu, ei pelin aikana kommentti, hän sanoo yhden tärkeän asian. Hän sanoi, että miten tämä vahvat tietokoneet on muuttanut pelaamista, niin hän sanoi, että toi tietokoneen puolustustaito on niin mahtavaa, että se teet uhrauksen, niin se kone,
se suojelee, siitä tulee semmoinen harakanpesä siitä asemasta, että kaikki on yhden kortin varassa, kun kerran jostain pääsee tönäseen, se romahtaa, mutta eipä se pääse, se monen asema kestää ja kestää ja kestää. Niin, että Schwiller sanoo, että ennen vanhaa saattoi tehdä uhrauksen ja todeta että, ja aloitteen, että se riittää. Nykyään se riitä. Puolustustaito on kehittynyt niin vahvasti, että juuri tietokoneiden ansiosta ja niitä osoittaneet muutamien ansiosta, että paljon paremmin perustan täytyy tehdä uhrauksia. Meillä oli pitkään Helsingin Sanomassa sakkipalsta, jonka toi Raaste toimitti, niin Raaste jotenkin valikoi semmoisia pelejä, että hän pääsi kirjoittamaan sinne, että yökäminen on helpompaa kuin puolustaminen. Ja aina niissä hänen valitsemissa peleissä puolustaja teki lopulta joku tyhmyyden ja hävisi. Ja toinen, joka oli uhrannut, niin pääsi voittamaan. Mutta mun ajattelumalla menee toisinpäin, että puolustaja puolustaa oikein ja voittaa sitten sillä materiaalilla, mitä se on saanut matkan varrella. Eli tämä on aika paljon perittynyt kysymys, että jotkut tykkää hyökätä, jotkut tykkää puolustaa ja molemmat on tavallaan hyviä pelitapoja. Karjaakin pärjää aika hyviä puolustajia. Sitten kahvitauolla tuli Aulisia sanoi yhden tärkeän asian. Niin minua kiinnostaa, että kuinka paljon voi niin kuin sanotaan nyt tunneissa käyttää aikaa valmistautumiseen iltapäivän turnauspeliin, että muistelen tuolla sakkikodissa Merihaassa, niin oli SM-turnaus käynnissä ja sitten sen pelin jälkeen niin siinä oli niitä tamperelaisia. Timo Lampeen sitten sanoi, että vitsi, että mä tutkin aamusta asti, että siinä meni ehkä 7 tuntia, että mä olin kyllä tosi väsynyt siinä laudan äärellä sen jälkeen. Kiitos Aulikin, tämä on tosi tärkeä asia. Mä oon tehnyt itse tuon saman virheen, että mä oon kun niitä HS-turnauksia, niin mä otin palkatonta lomaa töistä ja pelasin vaan sakkia silloin. Pelit oli joskus illalla, niin mä koko päivän tutkin ja valmistelin. Ja olin aivan puhki sitten, kun valmis, kun menin pelaamaan. Sen sijaan näissä seniorikilpailuissa Dresdenissä, kun on käyty, niin siellä on semmoinen, että peli alkaa aamulla 9:30. Jorma Haanpäävainaja nukkui silloin vielä, hän ei missään nimessä halunnut lähteä näihin seniorikisoihin, kun oli aamupelit. Mutta mun mielestä oli tosi hienoa, että suoraan hotellin aamiaistiin samaan hotelliin Lauran ääneen pelasi pelin. Ja koko iltapäivä opa ei mennyt turhaan hukkaan hyvää ryppäysaikaa. Mun mielestä oli niin kuin oikein, eikä ollut väsynyt sitten sen. Että se on siis todella pöhköä. Niin kuin tutkia etukäteen paljon. No, totta kai se on hyvä, että tutkii etukäteen, oppihan siinä ja kyllä se auttaa, mutta kyllä se itsensä väsyttäminen on aivan hoopoa puuhaa. Oikein puhuin tuosta ylikunto. Eikö tämä niin. Ole sitä, että tulee ylikunto ja sarjittelee liikaa koko joo. Päivän? Yksi mitä mä oon huomannut, että hyvän sakipelaajan ominaisuus on hirveä sitkeys. Eli ennen vanha, kun oli 5 tuntia peliä ja sitten pantiin kuoreen, niin kyllä sillä 5. tunnilla ne pelit ratkesi. Eli 4 tuntia hierottiin ja taisteltiin ja sitten tuli se, katsottiin kumpi on kumpi sillä 5. tunnilla ja se sitkeämmin pärjäsi sitten. Ja nämä parhaat mestarit oli tosi sitkeitä, että toi on muuten yksi, anteeksi keskeinen. Niin. Yksi piirre, jota on analysoitu, kun on pohdittu, että miksi naiset on heikompi pelaajia kuin miehet, että tavallaan sen 4 tunnin jälkeen, kun siitä haudan ääressä on istuttu, niin naista alkaa keskimäärin enemmän niin kuin väsyttää ja uuvuttaa se. Joo. Nyt tämä naisten sakista oli Aulikille esitellyt, valitettavasti päässyt kuuntelemaan, en tiedä miten siellä tuli esiin, mutta mä olen jonkun verran tätäkin asiaa kyllä pohtinut. Niin voisi jonkun kommentin sanoa. Mä sanon niin, että kun tämä tilaisuus alkoi sillä, että sakki on sotapeli. Niin miesten ja naisten välinen ero on kyllä siinä, että miehet tykkää sotia ja naiset tykkää tehdä niin kuin enemmän säilyttävää puuhaa. Eli nämä meidän sakkipelin säännöt ja idea, miten tätä käydään, niin
Niin, tämä on kamppailupeli ja tuota, tämä ei kerta kaikkiaan viehätä naisia. No se ei ole niin paljon, se on niinku sosiaalisempaa. Se on totta. Tässä kehtävarakissa kaikkein vähiten naisia. No vaikka siellä ei taatusti ole mitään kamppailua. Se on, joo, se on, et siinä mielessä Jukka oikeassa tämä. Tämä analyysi ei oikein teema, mutta näin olen kuitenkin ajatellut, että hyvä sakin pelaaja on sitä, että oikein hiertää toisen heikkoutta, että onko mukavalta kiusataan, niin ei se miehet, ei se ole naisista kivaa tehdä toiselle kiusaa, mutta miehistäpä se on kivaa. No joo, kyllä naispelaajat on pikkusen heikompia kuin miespelaajat. Tuli mieleen, kun Magnus ei silloin ollut maailmanmestari, mutta oli kuitenkin Norjan suurmestari. Ja häntä sitten haastateltiin jossakin, oli se Time-lehti tai joku tämmöinen, niin siinä niin kuin haastattelija yritti niin kuin syöttää hänelle just tuommoisia, että mä sitten mukavat sitä ja mukaan tätä. Niin tämä on se mennyt siihen kun ollenkaan vaan. Hän vaan totesi, että on kokemuksen mukaan nämä parhaat naispelaajat, ne pelaavat erittäin aggressiivisesti. Tämä on aivan totta, joo. Joku joskus on sanonut, että Ristojista Aulikki on tässä mielessä paras pelaaja. Ei siis aggressiivisin joo, ja ehkä jaksaisi 2 tuntia ennen kuin. No joo, nyt me mennään aika kauas tästä mun perusaiheesta, mutta tässä toisaalta tilaisuus tässä 1,5 tuntia aikaa, niin voisin tässä vaiheessa paljastaa sen, että teille on ehkä paljastunutkin jo, että ei sitä kaavaa ole, jolla voi ilman laskemista pelata. Tämä kirja, John Watson, mä arvostan erittäin korkeasti, että siksi, että on monen strategi, mä ostin tämän, mun on 18 vuotta sitten kirjoittu, mä oon vuonna 2000 tämän hankkinut 200 markalla Joose Norrin suosituksesta. Joose sanoi, että tämä on niin tärkeä kirja, että hän maksaisi tästä vaikka 1,000 markkaa. Mä maksoin 200. Ja mä suutuin aluksi hirveästi, kun mä tämän luin, että tämähän romuttaa kaiken. Me ollaan isolla vaivalla suuret mestarit rakentanut sakkistrategian koulun, että tämä on hieno järjestelmällinen peli. Ja nyt tämä kirja romuttaa kaiken. Et kaikki säännöt on rikottavissa, mitään ei tarvitse tehdä. Ratsut reunalle ja tehdään tuplasotilla ja uhrataan kvaliteetit. Kaikki käy aina. Harri, niin. Etkö sä voit katsoa shakkitaitoa niin tiilirakennusta, että jokainen niin kuin teoreetikko rakentaa oman tiilensä siihen seinään. Ja se shakkitaito on nimenomaan se talo, jossa on monta erilaista rakennuspalikkaa, ja Minsovic on yksi. Tosin iso tiile, mutta yksi tiile kuitenkin. No, mä olisin halunnut nähdä, että Minsovic rakensi koko talon meillä, mutta tämä Tomin kommentti on ihan totta, että se pitää nähdä niin kuin palana siellä. Minsovicin ajatuksista, esimerkiksi tämä blokkaani on tänä päivänä pelkkää rautaa. Yksi, mitä hän opettaa, on tämä yksinäinen daamisotilas. Sen Tarras piti sitä hirveän vahvana. Tarras piti sitä jopa niin vahvana, että Tarrasin muunnelma ranskalaisessa, joka alkaa näin, niin Tarras ei itse pelannut tätä enää, koska hän sanoi, että tämä on kumottu. Musta voi pelata näin, että kun tulee nämä vaihdot, ja tätä se vaihtuukin, niin toi saadaan kyllä tuolta syödyksi, niin musta saa yksinäisen daamisotilainen, se on niin vahva hänen mielestään, että mustan etu roskaa tietenkin, mutta se oli hänen mielipiteensä, että hän ei vielä omaa muunnelmaansa enää ollenkaan, koska se on tämän takia mukaan. Mutta nimenomaan ranskalainen, niin siinähän just alkusiirrossa nämä suuret teoreetikot on olleet eri mutta itse pelaavat. Nimsovis, kun tuossa Valkealla, ja sitten hän kommentoi sitä niin hänen mielestäni se ainoa oikea oli sitä etenemisvuoroa. Hän laittoi sen kommentteeksi, ja sitten taas Kasparov, kun hän kommentoi tätä Tarrasin muunnelmaa,
ratsu D2, niin hän sanoi, että oikein olisi ratsu C3, mutta ratsu D2kin riittää voittoon. Joo, Karpov on itse käyttänyt ratsu D2, mutta siitä myöhemmin ratsu C3. Tarras on ollut toistensa niin tavallaan niin sanotusti vihamiehiä. Tarras rakastaa tuota asemaa mustalla ja Nimtsovic rakastaa tätä asemaa valkeilla. Joo. Nyt yksi näin daamisotilasjuttu, joka on hyvin iso luku tässä Nimtsovicin kirjassa, niin tässä uudessa strategiakirjassa sivutetaan asiaa. Että tämä ymmärretään mestarinen kesken, siinä on hyvät ja huonot puolessa, se ei mitään ratkaise. Että molemmin puolin voidaan pelata noita yksinäisen sotilaan, ne on vain yksi ja muunnelmia, ei se ole mitään sen kunnallisempaa. Ja sitten yksi asia, mitä ei ollenkaan enää nykyään osteta, Nimtsovicin opeista on ylisuojausoppi. Eli Nimtsovic opetti, että jos on joku tärkeä strateginen piste, sinne saadaan ehkä oma nappulakin, niin se pitää ylisuojata. Se tarkoitti sillä, että jos toinen uhkaa lyödä sen kahdella, niin se riittää periaatteessa, että itse me suojataan kahdella se. Mutta että pannaan siihen kolmas vielä suojelemaan, niin sillä saadaan se etu, hän ei ihan näillä sanoista sanonut, mutta näin mä sen ymmärrän, että nyt näistä kolmesta suojelijasta kuka tahansa on vapaa lähtemään muualle minne tahansa ja se säilyy edelleen se tärkein piste suojattuna. Että tähän se perustuu. Niin tämä nykyään ja tämä John Watson sanoo, että se on hölynpölyä, että niin voi pelata, mutta sillä ei ole mitään käytännön merkitystä. Et sen verran tämä Nimtsovicin opeista on ollaan vähän niin kuin luovuttu. Ei sanottu, että se on väärä oppi, mutta sanottu, että sillä ei ole merkitystä. Jos otti historiallisesti, mä vielä kommentoisin tuossa ylisuojauksessa sen, että Hans Kmoch kirjoitti loistavan satiirin tästä Nimtsovicin ideasta ylisuojauksesta. Ja keksi tämmöisen pelin tai hän sanoi, että kuolemattomaksi ylisuojauspeliksi. Se oli sarkasmia ja irvaili pahasti. Ja se meni kuitenkin niin, että Valkea voitti sen, ylisuoja voitti sen. Mutta mä menisin jopa valita sen tähän esitelmään. Mä esitän sen teille, koska se on niin hauska. Tämä Kmochin esitelmä, niin me käännettiin se suomeksi. No niin, mutta mä en ottanut sitä nyt tähän ohjelmaan sen takia, koska sitten Watson sanoo tästä ylisuojauksesta, että se ei ole tärkeä asia. Niin mä jätin sitten, mutta se on niin kuin... Se on sarkastinen idea. Joo, mutta se oli se. Sitten mä ajattelin, että mä esittelen teille, mutta mä huomaan, että kello käy, niin mä en esittelekään, mä sanon vaan. Steinitzin säännön lähetti vastaan ratsusta. Steinitzin sääntö, se on 1800-luvulta, niin mun täytyy sanoa, että en mä tiennyt sitä. Tietääks teistä joku, mikä on Steinitzin sääntö lähetti vastaan ratsupelissä? No se on niin, että se on vähän samantapainen, miten lähetti parilla pelataan ja lähetti ratsua vastaan. Siinähän täytyy pelata niin, että niin kuin mä sanoin, että se on mun sääntö, täytyy sotilaat sijoittaa sille, joka lähetti pari palaa voittoon, niin sotilaat sijoittaa lähetin välille, että se lähetti pääsee riehumaan. Ja sitten ottaa ratsulta ruutuja, mutta erikoisesti lähetiltä ruutuja. Nyt tämä Steinitzin sääntö menee niin, että se lähetti vastustajan ratsun, pelataan niin, että ratsulle ei tule tämmöisiä niin sanottuja opposteja, siis tämmöisiä tuettuja ruutuja, ettei se saa edes sitä pulkkisen ratsuukaan, vaan että omilla sotilailla estellään, että se ei pääse mihinkään tärkeisiin ruutuihin se ratsu. Ja sitten avataan vähitellen sille lähetille joku tärkeä linja omalle lähetille, mitä on. Ja mulla oli esimerkki varastossa, mutta en ole hyvä tässä yli. Ja sitten toinen esimerkki, jossa ainoa ero asemassa on, että tässä on Valkelo toi ja muita lähettejä, ja musta on kaksi ratsua, niin tämmöinen lähetti, niin tässä sotilas on täällä. Silloin Steinitzin sääntö toimii ja Valkea voittaa, sitten on täällä tämä E-sotilas eliidessä, niin se on täällä taas niin heikko, että Valkea häviää.
Että mun olisi mielenkiintoista, se on näin aikaritanitasolle. Mutta mun mielestä mä lopetan nyt tämän homman tämmöiseen, joka osoittaa, että kaikki säännöt, mitä mä luotelu on roskaa. Tämä on aivan ihmeellinen peli. Hodgson vastaan Adams 1993, vaikka se ei se pelattu. Adamshan on kautta aikoina niin vahvin pelaaja 2750 ainakin ja edelleen, mikä olisi tosi kova. Hodgson ei ole läheskään samaa kaliberia. Hän pelaa vaan ja rikkoo kaikki säännöt. Tämmöinen aivan hassu peli, joka antaa siis meille kaikille vapautta varata ihan miten sattuu. 4, ratsoi 6, lähettikin 5. Trombovski. Nykyään niin kuin nämä tietokoneavusteiset jutut suosittelee, että kun kaksoissotilan arvo on se jotakin miinus 0,2, lähettiparin arvo on puolisotilasta. Niin annetaan valkeen lyödä tuonne, käyttää se yksi tempokia ja semmoista, että jatketaan vaan D5:llä. Mä haluaisin pitää tässä minuutin puheenvuoroa, joka ei liity mitenkään se. No mä liittyisin hiukan. Nimittäin kun näin pelattiin se vanhustusottelu New Yorkissa, niin nythän ensinnäkin huomattavaa, että Suomen tämä niin kuin lehdistö millään tasolla ei minun mielestä niin ollut sitä kiinnostunut tippaakaan, eikä niin kuin muukaan media, mutta USA:ssa se herätti erittäin suurta huomiota, että muun muassa joku Wall Streetin näitä finanssilehtiä niin oli pistänyt suuren otsikon, ja jossa luki, että chess is the greatest game in the world, shakkien maailman suurin peli. Ja siinä sitten niin kun tuli tämä Trombonski, niin jossakin amerikkalaisessa lehdissä oli sitten suurikokoinen niitä uuden presidentin Trumpin kuva, ja sitten siinä alla luki, että make Trombonski great again. Ja siinä oli semmoinen punainen pippolakkinen, punatähtinen, tai punainen, niin siis punatähtinen pippolakki oli tämän Trumpin päässä ja se niin se vielä se, että kun amerikkalaiset tietenkin ääntävät sen, on selvä, että kun on Trombowski, niin tietenkin ääntävät sen vielä Trombowski, että se oli minusta oikeinkin hyvä vitsi, joka pelasti viime vuoden loppuelämäni. No joo, kiitos siitä kommentista. Niin tässä musta pelaa tämä, mitä on paljon tehty, mutta mun mielestä on väärin. Että pitäisi pelata D5. Mutta tämä on ollut se, ja sitten valkein tekee tämmöisen hassutuksen. Eikö muuten Kariakki pelannut D5 siinä M-ottelussa? Sattu muuten pelannut. Niin, eka peli oli Trombowski. Hän oli kartalla, että miten joo. Kuuluu pelata Trombowski. Ja siinähän toi musta sai erittäin vahva lähettiparin, että oli saanut, niin mun mielestä musta olisi voinut pelata voittoa, mutta kun hänen taktiikka oli, että hän ei yritä voittoa mustilla, että hän vaan puolustaa, niin toi pääsi koiraveräistä toi siitä tyhmästä avauksesta eli Trombowskistaan. Tässä kohtaa on monta järkevää siirtoa, sanoo Watson, mutta hän ei mene teoriaan. Tässä oli aika usein esiintyy tämmöinen siirto, niin toi G6 on hyvä, että pysäytetään, ettei valkea pääse. Nyt valkea tekee aivan kummallisen siirron A4, siis että siitelee reunalla, vaikka ratson saanut vaan tulos, niin
siitä reunalla eteenpäin. No, mun vanha sääntö oli, että olet tiedä mitä teet, niin siellä reunassa on minusta. Davide Kaa.